Hei, Oro! No niin. Tässä on mun serkut myös. Jep. Tässä videossa. Ja mä pelaan tällaista Monster Dashia. Niinkö? En tiennytkään. Ja jossa nyt mun pitää niinku tappaa 20 haamua, että mä oon läpässyt tän tason. Siis Oikeesti, vähän hurjaa. noi zombit ei oo haamu, vaan noi vihreät mönijät. Uak. Jos ootte kattonut Ghostbustersin, niin varmaan tiedätte, että mitä noi on. Ne on semmosia ylensyöviä syömään haamuja, jotka on aika ällöjä. Joo, paina sitä. Oikeesti nyt hiljaa. Kerä vaan rahat. Ei, mä kuolin nyt. Niin, yritetään uudestaan. Yritä sitä mopoa vielä tasoa. Se Nyt prätkätaso. mä katon, nyt mä... Vedä Se on mopotasoa. aika kova se prätkätaso muuten. Niin mä en oo koskaan. Tästä tulee aina ekana mieleen Ghostbusters. Ghostbusters! Mä en oo siis nähnyt sitä elokuvaa. Minä olen. Niinku täällä vaan kuuluu hirveä kaadu, että Ghostbusters! Oho. Se oli väärä kaveri, ketä mun ei pitänyt. Pätlä. Oho. Mut mä pienen. Minä vähän. tyhmä. Otin. Kuitenkin kuuluu jotain ihmeen sekopääniä silleen. Onko sä tappanut jo 3? Onko sä tappanut 3? Joo, Aleksa oli jo iso poika. Ei. Miten sä pystyt lentämään? Mitä siitä kannattaa käyttää? Käytä miten haluat. Tää ainakin älä käytä tätä. Tämä, Panna tää ekaksi. sitten tämä. No ja sitten ei kannattaa sitten käyttää Ei, tätä. mä Sitten kuolin vasta. taas. Sama 15 tappoa Se pitää. puskee hyvä. Nyt mä vedän jonkun toisen tason. Tän- Yritä vedä tämän. Häntä. Tämä, tässä Joo, niinku niin aina tämän. Rocket Launcher. Eikä tää Rocket Launcher on siis tällainen singo, jolla on ohjuksia. Joo, Kuoliko se? tää on aika hyvä tässä Hei, pelissä. plukka. No hyvä. Mitä tässä pitää tappaa siis? Sitten Mä en oo te siis eri pelannut kappaleet. Mun pitää tuhota tollasia ihme Tää on varmaan pommeja. niinku laho yöstä. Ja mä oon Ching Chang Choo maassa. Tuo on hirveän hyvä. Ching Chang Choo. Hei, mikä? Voitteko te lopettaa puhuminen siellä päällä? Okei. Joo, antaa Aleksi vaan niinku ihan rauhassa. Älkää meistä välittäli. Joo, älkää sitten välittäkö meistä, kun mä tulen. Ja älkää laittako dislikea, jos kuuluu vääriä ääniä. Jep. Mut kuitenkin, painkaa hyviä kommentteja. Joo. Kommentteja, missä te puhutte... Oho, me kuoltiin. Ei kuole. Laittakaa kaikki kommentteihin, jos olette nähnyt Ghostbusters-elokuvan. Joo. Se on nyt aika hyvä elokuva. Ja Ghostbusters 2 kannattaa Ja katsoa. pankaa kommentteja, jos on nähnyt Jurassic Parkia. Joo. Se on kans hyvä peli. Meillä on Lego Jurassic World. Meillä on meillä se on Lego-pelinä. Tässä mitä me pelataan, niin pelataan Jurassic Park Builderia. Mä kuolin nyt. Ja nyt mä näytän yhden kivan prätkätason. Miksi et sä näytä sitä, missä tulee ihan tajuttomasti niitä zombeja? Se on just se taso. Vai? Niin mä tiedän. Mikä on prätä? Noin, prätkä. Tuo on tosi... Tässä on paras Blokkaanko? teppa. Tää on tällainen ihme perusrevolveri, jos tiedätte mikä on revolveri. Mikä olikaan revolveri? Se on sellainen länkkäripistooli. Jos sä haluut sitä, sä voit painaa. Sitten nyt mun pitää vetää pelkästään prätkällä noita metrei. Ja kuolin. Hyvin meni. Joo. Ja laittakaa sit kommentteihin, jos haluatte lisää. Joo, me käydään sit varmaan jossain vaiheessa serkkujen luona, niin ne voi kuvata tätä. Avocado. No, mä saan. Mä ammun. Mä höppään. Täällä on päällä tämmönen Mä puustitaistelu. Sä kuulostat vammaiselta, että voit lopettaa En. tän. En voi. Voinko mä painaa uudestaan? Tynny. Me ei enää vielä. Voiko tässä saada lisää bensaa? Ei voi. Mä voin näyttää ykkös. Ei voi saada. Mä vedän ykkös. Lisää bensaa. Sä teitkö sä sen? En mä vielä ole läpässyt sitä tasoa. Saatko sä uuden ton? Hei, mä vedän ykköstason. Miten se on ihan No valvoin? sit mä läpäsen tän tason sillä lailla, että mä oon saanut 300. Siis mä oon jo läpässyt tän kerran. Eikä mä oon saanut 1000.
Siis 3 tonnia mun pitäisi saada, että mä saan goldille pääsen. Eikä mä saan ihan... Mitä? Hirveästi rahaa. Tai itse asiassa mä en taju, että mitä järkeä siinä goldissa on. Se saa jo lättyynsä. Eikö se ole aika hyvä, jos pääsee Minkä kouluun? takia tää on tää helppoa? No ykköstä. Tää on hirveän vaikeet. Voi. Sinne meni yksi prätkä. 11. Nyt tarvitaan aina 2000. Tiedätkö mihin? Olkaa hiljaa siellä taustalla. Se kuulostaa niin vammaiselta. Äärönnyvämmäinen poika. Haluatko se tämän, mikä minulla on paras? Hei. Vai pusku Double vai, hit. pusku vai puremisvoima? Hähä. Hähä. Ota, mä Haluatko sä puskuvoimaa? No niin. molemmat. Näytä se pysy se MR juttu. SMG. Sä voit. Mä otan tämä. Ei sulla tarvi kuin yhteen puskuun. SMG. Pidä vaan pusku niin. Tää on sitten tällainen peruskonari. Ja tässä mun pitää vetää 2 tonnia metriä, että mä pääsen tolle ihmeen Vuonna. pronssille. Hei, jatka. Mitä siis Siis tässä pitää hopeelle. tehdä? Mitä Hopeelle. tässä mapissa pitää tehdä? Hei, Nyt pitää metrei. Hei, Niin Yrjö. kuin kävellä vai? Haluatko se pitää se uudelleen? Joo. Sitten me saadaan 1000, sitten me saadaan yksi juttu. Olkaa hiljaa Tässä on sieltä. aika paljon rahea. Niin saa, koska Nyt me jokaisesta saadaan zombin kuolemasta saa ihan hirvittävästi massia. Tää on vähän liiankin helppoa. Nyt. Mä en liian helppo. Puske vaan. Hei, paina X. Et se enää kerro. SMG on ihan hullu tässä. Hyi, mä en halua nähdä, kun se kuolee. Kuoleeko se jo? Ei. Otas. Kuoleeko toi jo? Mä kuolin nytten. Onneksi. Mitäs mieltä olet sinä, että jatkanko vielä? Vielä yksi joku Vedä se level. hullu, missä tulee ihan... Ninja! Jaa, sä vedät siis Fruit Ninjaa. Onko? Eiks niin, että tää asia on muuten maksullinen paitsi tässä mapissa? Niin on. Muuten se maksaa oikeat rahaa. Ja mä en... Oho, Tai ei Oi. saa siis käyttää peleihin oikeeta rahaa. se niin saakkaan. Koska mä en halua olla nössö. Mä saan... Nöstöt käyttää peliin rahaa, Niin käyttöön. koska ne ei osaa pelata. Sitten kuitenkin joku, kuka käyttää tähän videoon tulee sellainen ja katsoo joku, kuka käyttää. Tilatkaa tämä kanava ihmeessä. Ne vai. Juu, kannattaa tilata. No niin, Suosittelen nyt itse. tää on melkein 8 minuuttia kestänyt, eli nyt voidaan vähän lopetella. Ja moikka moi!